ilmastonmuutos sinänsä ei ole vaikein niin kuin perusasialtaan, eli kasvihuonekaasujen pitoisuudet ilmakehässä kun kasvaa, niin kasvihuoneilmiö voimistuu ja sitä kautta maapallon lämpötila kohoaa. Mutta että sitten kun mennään niin kuin pienipiirteisempiin asioihin, eli miten tämä niin kuin näkyy eri puolilla maapalloa ja minkälaisia vaikutuksia sillä on yhteiskunnassa ja luonnossa, niin sitten asiat meneekin ehkä vähän monimutkaisemmiksi ja aina ei ole niin helppoa ei ole viestiä sitä, että mitä itse asiassa tapahtuu ja miten se vaikuttaa niin kuin luonnossa ja ihmisten elämässä. Ja tämä, se, mitä me ollaan tutkittu, on ilmastovyöhykkeisiin ja ilmastoluokkiin pohjautuvaa viestintää, eli siihen, että miten ilmastovyöhykkeiden siirtyminen näyttäytyy kartoilla ja miten tätä ihmiset sitten, kansalaiset pystyy tulkitsemaan liittyen ilmastonmuutoksen vaikutuksiin ja ilmastonmuutoksen etenemiseen. Tehtiin tällainen verkkokysely, jossa me laitettiin nettiin näitä ilmastovyöhykekarttoja, oli nykyilmastosta ja sitten tulevaisuudesta eri aikajaksoilta, 30 vuoden jaksoissa keskiarvostettuja karttoja aina tuonne vuosien loppuun saakka. Ja sitten näihin karttoihin pohjautuen esittiin 13 kysymystä, joihin vastaajia pyydettiin sitten antamaan omat vastauksensa, ja milloin oli vastausvaihtoehdot siellä. Ja sitten katsottiin, että kuinka hyvin nämä vastaajat osasivat löytää sen oikean informaation niistä kartoista. Että välittyykö se tieto, mitä haluttiin näillä kartoilla kertoa sitten katsojalle ja lukijalle ja sen tiedon käyttäjälle. Kaikista vastauksista 86% meni oikein, mikä on ehkä, mitä voi pitää hyvänä tuloksena, että ne oli ymmärrettäviä ja sillä tavalla puoltaa tämän menetelmän käyttöä. Ja sitten kysyttiin vielä toisaalta, että miten vastaajat itse koki, että onko nämä vaikeaselkoisia tai epäselviä vai onko helppo lukea, helposti ymmärrettävissä. Vähän riippuen kysymystyypistä, niin vastausvaihtoehdot vaihteli. 86% piti joko erittäin selkeänä tai ainakin kohtuullisen selkeänä, taikka sitten vähän vaikeammista kysymyksistä, niin 80%. No, me ollaan vedetty sellaiset johtopäätökset, että nämä kartat on käyttökelpoisia. Näitä kannattaa niin kuin käyttää ilmastonmuutoksesta viestittämiseen ja ilmastotiedon levittämiseen. Ja näinhän me ollaan itse asiassa tehty, että näitä karttoja on eri yhteyksissä käytetty niin kuin luennoilla ja esitelmissä ja näin poispäin. Ja itse asiassa ilmastoopas.fi-sivustolla on tällainen näihin karttoihin pohjautuva interaktiivinen oppimismoduuli, jossa sitten voi niin kuin itse liikutella tuota aikajanaa ja katsoa, kuinka nuo ilmastovyöhykkeet sitten muuttuu ajan myötä.